Päivää. Vantaalla yksi oppilas on kuollut koulussa sattuneessa ampumavälikohtauksessa. Lisäksi 2 muuta oppilasta loukkaantui vakavasti. Poliisi sai epäillyn ampujan kiinni noin tunti tapahtuneen jälkeen. Sekä epäilty että uhrit ovat 12-vuotiaita saman luokan oppilaita. Poliisin mukaan ampuminen tapahtui käsiaseella. Ase on luvallinen ja lähisukulaisen nimissä. Ampuminen tapahtui Jokirannan koulussa Vantaan Tikkurilassa. Poliisi sai hälytyksen aamulla hieman kello 9 jälkeen. Tänään vähän 9 jälkeen Vantaan Viertolan koululla Jokirannan kiinteistössä tapahtui ampumavälikohtaus, jossa on menehtynyt 6-luokkalainen koulun oppilas. 2 lasta on niin ikään vakavasti loukkaantunut. Poliisi otti kiinni epäilyn tekijän, 6-luokkalaisen pojan, Helsingin puolelta alle tunnin kuluttua tästä tapahtumasta. Ja Vantaalla tuon koulun läheisyydessä on oikeustoimittajamme Tuomas Rimpiläinen. Mikä tilanne siellä koululla on nyt? No tuolla rikospaikalla poliisi suorittaa parhaillaan teknistä rikospaikkatutkintaa ja poliisi on kertonut, että samaan aikaan on erittäin laaja taktinen tutkinta meneillään, eli silminnäkijöitä ja kaikkia mahdollisia asiasta tietäviä puhutetaan. Vaikka tässä tekijä on saatu kiinni, epäilty tekijä on saatu kiinni, niin poliisi on vakuuttanut, että resursseja ei säästellä. Nyt tässä viime aikoina tänne taustalle on ruvennut kerääntymään oppilaiden tuttuja omaisia tuomaan kynttilöitä tuohon tämän tragedian muistoksi. Sinä olit paikalla siellä jo heti aamulla. Miltä tilanne silloin siellä näytti? No silloin täällä oli hyvin tämmöinen epätietoinen ja tämmöinen tuska ja suru oli käsin kosketeltavaa. Mä juttelin silloin aamulla muutaman vanhemman kanssa tässä ja heillä kummallakaan ei ollut siinä vaiheessa tietoa siitä, että miten heidän oma lapsensa onko hänelle tapahtunut jotain. Vähän myöhemmin poliisi otti sitten tuossa takana silloin aamulla olleeseen johtokeskukseen näitä omaisia, jotka olivat tänne paikalle tulleet tietoa hakemaan, niin otti tänne sisälle. Mutta kaikki vanhemmat ei vielä siinäkään vaiheessa saanut tietoa siitä, että onko heidän oma lapsensa kunnossa. Tämä on hyvin järkyttävä tapaus. Miten poikkeuksellinen tragedia tämä on? No tämä on onneksi tosi poikkeuksellista Suomessa, mutta ei ainutlaatuista. Meillä on 2000-luvulla ollut 2 kuolonuhreihin johtanutta kouluampumista ja viime kuussahan poliisi onnistui tuolla Vaasassa estämään ennalta tällaisen koulusurmasuunnitelman. Kiitos Tuomas näistä tiedoista sinulle sinne Vantaalle. Pääministeri Petteri Orpo kertoo olevansa syvästi järkyttynyt tapahtuneesta. Pääministeri Orpo piti päivällä tiedotustilaisuuden opetusministeri Anna-Maja Henrikssonin ja sisäministeri Mari Rantasen kanssa. Orpo välitti koko hallituksen puolesta osanoton kuolleen lapsen perheelle ja läheisille. Myös tasavallan presidentti Alexander Stubb on esittänyt osanottonsa. Ja on todella tärkeää, että tästä tapahtuneesta puhutaan kodeissa laajemminkin. Tilanne on ymmärrettävästi sellainen, että se herättää paljon pelkoa ja kysymyksiä. Ja haluankin sanoa suomalaisille lapsille ja nuorille koululaisille ihan joka puolella Suomea, että suomalaiset viranomaiset ja koulujen henkilökunta, he tekevät joka päivä kaikkensa, ettei mitään tällaista pääsisi tapahtumaan. Ja on aivan päivän selvä se, että tämän tapahtuman taustat ja syyt tullaan käymään hyvin perusteellisesti läpi ja sitten myöhemmin on johtopäätösten aika. Sehän on järkyttävää, että 12-vuotias ylipäänsä pääsee aseeseen käsiksi. Tässähän on enemmän kysymyksiä kuin vastauksia tällä hetkellä. Ja viranomaiset, poliisi on tehnyt varsin erinomaista työtä. Sisäministeriö toivoo, että koko Suomi suruliputtaa huomenna kouluampumisen vuoksi. Suruliputus alkaa aamulla kello 8. Vielä sääennuste. Voimakas sadealue tuo yön aikana